Hei vaan taas kerran. Niin, taas kerran. Taas. Meillä on vieläkin yöpuvut Sierankaan. Okay. Mä oon taas Alin, niin kuin aina. Yritän olla... Nyt meillä on hyvä zoomer. Apua, siis toi on Sierra. Se näkyy nyt vähän huonommin. Tää on nyt niin huono, että... Okei. Hieno näkökulma. On varmaan. Eli siis täällä ollaan. Siis moi. Vaihda skini. No voi ei, voi taas tää himputin poika. Siis kyk, lyönti. Näin. Vildemin oma juttu. Ui, päälaskea. Okei, vaihdetaan siis. Skin. Noin. Eli siis täällä ollaan niin kuin aina. Siis taas Sierra on tossa. Me ollaan vähän oltu täällä tälleen. Ihan normaalisti täällä ollaan oltu. Niin ollaan. Okei. Ja sanohan Sierra moi. Noin. Niin. Te kyyklyönti. Hei. Siellä. Siis. Hei ihmiset. Taas. Täällä on taas. Tuolla on Netta. juttu. Täällä on arkkuja. Tuolla on Netta. Juoksen karkuun. Hei. Sitten tuossa on toi juttu. Ja silti minun Tää on Netta. ylös. Siis minun on oikeasti Netta oikein Netta. Tässä on Levin. Eikö siis Kevin? Ups. Kevin, sen nimi on Kevin. Tää on minun ruutu ja sitten tää on Netan ruutu. Neta. Havataan nyt ensin tässä puuta ihan työdyssä. Moi. Moi! Siis me kuvataan yleensä tällä samaan aikaan, koska ei se ole kivaa kuvata yksikään. Voi elämä, tää ei riittänyt. Koska. Joo. Ja minulla on nälkä. Ja me ollaan survivaliin. Taas kerran, mutta tää on se sama. Ei taas kerran, koska meillä oli silloin, ei ollut survivali, mutta meillä oli toi creative. Niin, yhden kerran. Mutta me ei nyt haluttu, koska mie en tahtonut. Sierra kyllä haluaisi, mutta... Niin, koska siellä on paljon juttuja. Mutta on ihan typerä. Koska täällä on nyt uusi juttuja. Eli on lisätty Pupuja. pupuja. Ja tossa et saa. Nyt lyön sinua. Tossa on minun koirani. Apua! Sen nimi on... Kevin. Ei todellakaan. Sierra. Mä voin kestää vielä vähän aikaa, koska... Okei, tää on vaikka sitten ihan sama. Mun pitää nyt vähän zoomata vielä. Ja... Ne on jo zooman. Ootko? Ja Okei, ihan sama. Jos työ näette, niin kaikki on okei. Työ näette. Ja täällä on minun akkupaikka. Ja jos haluan koulu, niin mä voin just... Joo. Mä voin just... Tiedätkö? Hups. Ihan hyvä tää. Hakata. Me tiedän, että mulla on huono tää näkökulma, mutta se paranee kyllä tosta sitten. Että... Paina siitä. Mistä? Mitä? Mitä sä teit? Mä painan siitä. Okei. Vaikka tää on zombien tappamisarkku ja sitten blokit. Ja täällä on se zombin tappamisarkku. Koska me tapetaan zombeja tällä. Ja me voidaan myös tappaa sitä näillä. Ja mä laitan vähän pinttiä.
Juu, Okei. Sierra ei kannata sitten katsoa, tai yläruutua ei tarvitse katsoa, jos ei halua, koska se on Sierran, koska nyt, Ja tää on koska kaikki Sierra höpöttää ihan koko ajan. Ei! tavarat. Elikkä mä laitan vähän kuin löytötavarat, vähän kuin tiedätkö, sinne vaikka kultaa tai rautaa. Tää on rautaa. Tässä voisi Ja mä löysin- testaa. Ja mä löysin kultaa. Ja tää on tavara. Annatko sitten- minulle niistä kaikista puolet? Joo. Ja täällä on ruuat ja random jutut. Ja tää on random jutut. Tässä voi kestää kauan sitten, koska tää on niin jättisuuri pois. Sitten oli prinsessa nimeltään Ruusun. Älä! Ei me olla enää mitään pikkuvauvoja. Kauan sitten. Okei, täällä on random jutut ja... Sierra on ite random jutut. Hei. Ja ruuat. Täällä on vaikka omena. On tulossa yö ja... En muista, mutta ihan sama. Ja taimet. Valkuuntaimet ja niin jutut. Okei. Sori, tulee vähän pimeää nyt, koska tulee yö. Ei. Ota. Otan tän, koska... Teidän pitäisi nähdä paremmin. Koska te olette paras. Joo. Ja tosiaan tilatkaa Misun kanava, eli minun Misu. Misu-kanava. Misu on maailman paras kanava ikinä. Okei, ei maailman. Mutta paras silti. Tai ei ihan paras, koska minä sain uuden puhelimen. Silloin oli Misu-kisu-kanava, mutta sitten mulla oli äitillä kanava ja nyt minulla on tää, joten nyt minulla on siis... Julla on samanlainen kanava. Ei sulle ei ole muuttunutkaan puhelin niin kuin minulla. No mä halusin. Mä halusinkin iPhone. iPhone on ihan kakkaa. No mutta iPhone saa kaikessa kuoret. Löytää paremmin kuoret. Mutta ihan maailman huonoin puhelin ikinä. Okei. Kyky. Hyvä poika. Kyky-klönti, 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 Mä teen kyky. kerrossängyn, koska se on parempi. Tai onko? En tiedä. Okei, mä annan sulle tää kulta. Kultaa. Oota, minä en pääse nyt vielä pois, koska me on puussa. Okei, mä laitan sen sun arkkuun. Juu, ja katokki, että se on sitten oikea arkku. Mikä arkku? Se on siellä ihan alhaalla joku arkku vaan niistä. Kato, missä on vähän samanlaisia tavaroita. Se menee blokkeihin. Blokkeihin. Niin. Ei tähän. Ihan alas. Ihan alas. Mene tonne päin. Sitten alat katsoa arkkuja, missä on vähän samannäköisiä. Hei, sieltä sä voisit ottaa ne jututkin. Se on se alin niistä. Tää. Joo. Tätä nyt valitettavasti nää. Pelottava, tiedät. No niin. Sitten tää on minun. Kiitos. Ja minulla on. Ja tää on mäkin. Matakku. Me hakkaan näitä puun taimella. Okei. Ja se Okei, sä varmaan te muistatte kuka näitä on, koska mä en ihan... Mä muistan sitä, mutta mä en ihan aina pelaa senkaan, koska joo. Siis tuun pelaa vielä Sannankinkaan. Tai Sannan ja Sannan. No. Jos te olette tilannut Sirun
Siru Ruskan, niin siellä on Sanna. Ei kun Siru mikä olikaan. Jos. Siru joku, niin tai sitten oliko se sitten oli Horse Rusko. Niin ne kannattaa Okei. tilata, niin saat sitten... Montako sulla oikein sen nyt kimpussa? 3. Siis 1. Joo, hyvä. Hei. Hei. Karkuun. Ja syön välillä. Karkuun. Syön välillä. Tuutko kimppuun? Jos tulet, niin tule nyt. Kuka tulee minun kanssa? En. Zombit ainakin jo. Zombit. Okei, mä teen jotain outoa. Siis mä oon tehnyt tänne jokaisen kylän farmin. Ja se työ varmaan aina kun minulla on se yksi juttu, elikkä Misukisu-kanava. Se on mennyt, koska se oli ennen minun. Mut sit miten silleen, että... Kävitte perässä. Ottakaa mä vaihan nyt asentoa tässä tuolissa. Au. Tiedä kuuli mitä on selkänäköistä. Siinä on, okei, nyt sen nimi on Joanna. Sen nimi on Joanna ja ton nimi Leevi. Minun toi... Ei Hämpiksen nimi, ei. Vaan minun koiran nimi on vaikka... Niin saa enää kuvata 3 minuuttia. Lucinda. Okei. Okei. Nyt tästä vain laitaan jotain juttuja nyt vaan tonne. Au. Minä nyt menen tekemään näitä. Amen. Okei, tää on vaikeeta. Ja me pelataan Pleikalla. Jos et tiedä. Pleikka on kyllä ihan huono. Hei. Okei. Mitä sä teet? Kirjoitan. Leevi. Spagettilta. Letsi. Leevi. Kevin. Oi. Ui. Kuinka monta sulla on noita? 1. Yksi vaan. Joo. Jotka vaan Leevi. Ei kun se on mulla 2 koiraa, mutta yhdelle vaan. Missä on Leevi? Siinä. Leevi. Okei. Tää on Leevi-koira. Tulkaahan. Ja tämä on minun skini. Nyt mennään tappamaan. Okei. Katsokaa tätä. Minä lyön tätä lammasta nyt tässä. Koirat, hoitakaa! Kiitoksia, koirat. Mua. Mä tarviin toinen. Älkää lähtekö karkuun. Bootsut. Mulla on bootsia. Täällä on kuuma. Niin on, täällä on nyt vähän Mutta kuuma. ulkona on kylmä ja täällä on kuuma. Ei mennäkään tonne, mennään koirat sisään. Nee. Me saadaan kuvata 1 minuutin, joten nyt me voitais nyt lopettaa tässä näin. Tänään me on nyt ihan pakko koska 14 minuuttia. Kestänyt tämä. Jos te haluatte lisää Minecraft-juttuja, tilatkaa ja laittakaa Siis kyk. Elikkä Lyönti. Kyk. Lyönti. Hei hei!